E-portfolio on reppu, joka ei paina. Tasku, johon mahtuu. E-portfolio on helppo nettisovellus, johon pääset tietokoneelta, mobiililaitteelta tai tabletilta. Nyt kerromme sinulle perustietoja e-portfoliosta. Portfolion käytöllä oppimisessa ja opetuksessa vastataan pitkälti erilaisiin muutoksiin. Lukioihin saadaan uudet osaamisperusteiset opetussuunnitelmat ja ammatillisen koulutuksen rakenne muuttuu osaamisperusteiseksi. Onkin tärkeää, että toisen asteen koulutuksessa opiskelijoille tuotetaan sellaisia taitoja, joiden avulla he pärjäävät yhteiskunnassa ja tulevaisuudessa. Osana tätä muutosta lukiokoulutuksessa siirrytään sähköisiin ylioppilaskirjoituksiin. Ne muuttavat koetilannetta todella paljon ja myös niitä valmiuksia, joita opiskelijat tarvitsevat. Ja kuten jo todettu, ammatillisen koulutuksen rakenne muuttuu kokonaan osaamisperusteiseksi. Pääpaino on osaamisen kehittymisessä ja osaamisen tunnustamisessa ja tunnistamisessa. E-portfolio on osaamisen kehittämisen työkalu. Se on opiskelijan oma oppimisympäristö, jossa hän voi hallinnoida omaa oppimistaan, eli niitä tuotoksia ja oppimisprosessia. Opiskelija voi tehdä monia eri juttuja e-portfoliossa. Hän voi työstää ja taltioida sinne projektitöitä, esseitä, muistiinpanoja ja oppimistehtäviä. Opiskelija voi myös peilata omaa oppimistaan siellä oppimispäiväkirjan avulla. Ja oppimisprosessi, se tulee päivänvaloon e-portfolion myötä. Se helpottaa oppimisen ohjausta ja osaamisen tunnistamista. Opiskelijalla voi olla monenlaisia portfolioita. Teemaportfolio on portfolio-oppimisen ensisijainen käyttökohde. Tällainen portfolio voi olla vaikkapa projektityö, lyhyt dokumentti, opas, suunnitelma tai tutkimusraportti. Teemaportfolio yhdistää eri oppiaineita ja se perustuu johonkin teemaan. Esimerkkejä ovat EU, ihminen ja yrittäjyys. Teemaportfolio voi olla myös ilmiöpohjainen. Oppimisprosessiportfolio taas koostuu omasta ajattelusta ja oppimisprosessin dokumentoinnista. Oppimisprosessiportfolio voi sisältää kehittelyn alla olevia tuotoksia, omia muistiinpanoja ja pohdintoja sekä työselosteita ja oppimispäiväkirjoja. Voipa oppimisprosessiportfolio olla myös lukupäiväkirjatyyppinen. Tällöin lukemalla opittua tietoa reflektoidaan ja sovelletaan johonkin ongelman asetteluun. Kokoelmaportfolio on oma lukunsa. Se sisältää yksittäisiä ja usein erillisiä tuotoksia, kuten oppimistehtävien vastauksia, muistiinpanoja ja pohdiskeluja. Sitten vielä näyteportfolio. Se koostuu valmiista lopputuotoksista. Näyteportfolio on usein valittu vain niin sanotusti parhaat palat, joiden avulla jokainen voi näyttää oman osaamisensa vaikkapa tulevalle työnantajalle. Tavoitteellista ja tietoista osaamisen kehittämistä. Sitä ovat oppiminen ja opetus toisen asteen koulutuksessa. Opettajalla on tässä tärkeä pedagoginen rooli. Hän on se, joka ohjaa opiskelijan osaamisen kehittymistä erilaisten menetelmien avulla. Nämä menetelmät määrittävät, mitä ja miten opiskelija oppii ja miten hän voi hyödyntää osaamistaan myöhemmin. Portfolio-oppiminen palvelee sekä opiskelijoita että opettajia. Tukea saat omalta rehtoriltasi ja täältä verkosta.